Moro! Tällä kertaa vähän lyhyempi video ja hyvin yksinkertainen asia. Eli meillä on tuollainen 400 hoppy vuoden 11 mallikotojon. Ja sen jarrujen säätö koskee aika pitkälti sama säätöproseduuri kuin vastaavat trailerit, missä on Knotin 1300 kilonen akseli ja isommat ja pienemmätkin. Kunhan vaan on samantyylinen säätö. Ja tuossa samalla kun mä nostan ylös, niin mä otan tilaisuuden ja lisään vähän rasvaa tuonne akseliin, kun sitä ei ole nyt koko kesänä rasvattu. Ja muutenkin katson, että paikat on kunnossa. Eiköhän aleta hommiin. Aurinkokin paistaa, vaikka on näin mukava syyskuu. No niin, tunkkasin vähän. Oho. Vähän ylös rengasta. Ja nyt sitten pitäisi lähteä kiristämään tuosta kiristyspulttia sen verran, että rengas pysähtyy. No, varmaan hylsy ja räikkä olisi parempi. Ja tällä puolella mulla pikkasen kiero toi. Toi jarrurumpu. Valmistajan ohje, että kiinni niin pitkään, että toi rengas ei pyöri ja puoli kierrosta auki. Tää puoli on tosiaan toi jarrurumpu vähän kiero, niin mä otan tästä näin sen verran takaisin, että jarrut pyörii vapaasti. Näköjään vannekin on vähän solmussa. Eiköhän vähänkään ihmekkäät vähän hypyttää. Ai, se osuu toi paino. Paino osuu tohon, jos mä vertaan. Mä laittaa tohon. Mä saan nähtyä, että kuinka paljon tuo kierro. No vähäs. Jarrut oli niin löysät, että kun paino jarruun, niin osu toi. Kolahti oikein, kun aisa meni ihan pohjaan siis. Noin, nyt on kuskin puoli kiristetty ja nyt mä haen vielä rasvaprässiä ja laitan vähän tuo nippoihin rasvaa. Ja katsotaan miten käy. Sitten tuolla on toinen nippa tuossa ulkopuolella. Saataisko me sinne vähän vaseliinia. Akselissa mä oon käyttänyt ihan tätä perusgrafiittipohjasta vaseliinia. Joo, menee. Joku 3-4 pumppausta, niin on ihan hyvä. Koska tämähän ei häviä mihinkään, eikä oikeastaan kulukkaan. Se on vaan pääsee, että siellä on tuore vaseliini tuolla liukulaakeripinnassa, mikä tässä on sisäpuolella. No, korkki kiinni. Sitten tänne ulkopuolelle mä sainkin viimeksi laitettua vähän sen, mutta alkaa vaseliini loppua. No sepä kätevä. Joutuu käydä hakemaan toisen vaseliinipressin. Se menee hyvin paikalleen. Vaikka ei olisi painettakaan, niin ei lähde kirveelläkään irti. No niin. Lähtihän se. On. Sitten vaihdetaan puolta. Mennään oikeasti lähteä. Täytyy viedä toiselle puolelle toi.
Mulla on tassut alhaalla tällä puolella, niin tämän puolen kun nostaa ylös, niin se koittaa tietty lähteä karku. Noin. Nyt on rengas ilmassa sen verran. Ja sit säädän. Meen tonne vaunun alle. Ja teen säädön ja rasvaan. Sitten katsotaan vielä tosta käsijarrusta. Käsijarrusta, mikä sillan tilanne. Tälläkin puolella on kierro toi jarru. Satula. Pikkasen. No niin, se on säädetty. No niin, sitten rasvaa. Jotenkin tuntuu, että tapparin puolta on rasvattu paljon vähemmän kuin tuolta kuskin puolta. Tämä on niin paljon puhtaampi. Joutuu oikeasti ottaa tämän muovin pois. Ai, ulkopuolella. Ui. Joo, tätä ei ole kyllä tätä puolta rasvattu kauhean aktiivisesti ainakaan. Odotan, että rasva tulee tuosta laakerin välistä ulos. Se on noin kuiva mukaan. Onks mun huono prässi? Kokeillaan, että liikkuu tuo rasva nipan kuuleen. Liikkuihan kynnellä, että meni sinne vaseliiniin. Outo, että se ei tullut ollenkaan ulos täältä. Väleistä. Jotkut tunnistaa varmaan kuvion tätä. Oli tuolla, tää tuli golfin mukana tää lakana, niin tätä oli tuolla ilmaputsarissa. Vähän tunkki karkaa. Ulkopuoli aika suora. Tääkin on ihan kierro. Nää on kyllä nää trailerin vanteet tällaisia. Täällä on melkein 5 mm heitto tää sisäreunassa. Ihmekkä, että vähän värisee kun ajaa. Noin sitten alas ja toivotaan, että ei lähde karkuun. On kyllä tassut alhaalla, ettei pitäis lähteä. Muuten meinaa lähteä, täytyy kadota ja jarru päälle.
pääsi verkuton edessä, mutta tää on kyllä tällainen halpistunkki tääkin. Katsotaas miten paljon käsijarru nousee. Tääkin olisi, että jarrut pitäisi alkaa ottaa 15 mm tämän jälkeen. No kyllä, se varmaan alkaa ottaa. No jarrut paljon tiukemmat nyt. Ei pitäisi aisa tulla niin voimakkaasti. Tuonne voi saattaa rasvaa vähän tuonne. Ja se heittää nokaren vaseliinia tonne, niin se ei vingu aina. Hehe. Vinkunan poistoa, vesivaseliinia. Ei enää jarrutkaa vingu, kun vetää kahvasta. Sitten vielä vähän VD40, tai itse asiassa mä laitan ihan moottoriöljy tonne sarana kohtiin. Ja voisin itse asiassa laittaa nyt vaseliinit tonne. Vetoa ei saa vielä, ne on huolto tehty. Tätä taidaan käydä vyrtin liikkeessä ensi viikolla. Nää on yksi saakeli nää puuilokärkkäinen halvimmat. No Motonetista tää on, et en suosittele. Mä tossa rasvaillessa huomasin, että joku on roikkunut käsijarrukahvan ihan tonne vinoon, että silloin kun on kun on vetopää lukossa ja se heiluu tässä, niin se osuu jarrukahvaan. Ajattelin, että mä vähän oijon sitä. Sitä ei voi tosta noin oikoa, kun tosta alkaa litteä levy tonne alas ja se taipuu väärästä kohtaa, niin täytyy laittaa vähän isompi kalu väliin. Noin. Huomattavasti paljon suorempi. Ja äänettömämpi. Jaha, siellä on lintu käynyt asioimassa. Sellaisen jutun mä voisin vielä näyttää. Jos no, mä en tiedä, ei varmaan muuten näy. No niin, nyt näkee. Elikkä tuolla on toi. Katsotaan saataisko me
toi tollanen kitkavetopäässä noin kitkaa palattua sisällä, niitä ei saa rasvata. Ja jos ne nyt vähän siellä narisee, niin se ei haittaa mitään. 500 hiomapaperilla otan nyt ja putsaan niitä vähän, koska mä vähän luulen, että mulla on käynyt sillä, että mä oon vetänyt meidän pikku muulia ja sitten tätä kärryy sitten perääni. Niin. No toi ihan snadisti tuolta nurkalla ja vähän. Mä otin jo tästä bräkliinillä ja putsasin näitä. Mut nyt mä otan ihan pikkasen hierasin tuolta pinnat puhtaaksi. Noin, kun nämä on käytännössä vähän niin kuin jarrupalat. Nämä vakauttaa vaunua. Okei, mun tapauksessa kun mä ajan tollasella lowriderilla, niin se ei ole niin vaarallista. Tossa nimittäin on tuo mun vetoauto, niin se ei ole yhtään paha nakki. Osaskohan tuo nyt tarkentaa? Ei näköjään. En tiedä mikä sille tuli. No niin, noin. Niin. Sama juttu koukulla. Koukulle tein vähän vastaavasti. No tätä mä en ottanut kuin bräkliinillä vaan vasta. Senkin voi pyyhkiä tästä pahimmat ruosteet pois. Noin. Sellaisia pikku huoltotoimenpiteitä tällä kertaa ja kyllä mä luulen, että tässä vielä parit reissut tänä syksynä voisi tehdä, jos mä vaan saan aikaiseksi katsastettua tuon tourani tuossa kuun lopussa. Antaa volkkarimiehen elämää. 2 autoa ja vene ja asuntovaunuja, traileri ja muuli vielä. Muuli te ette olekaan varmaan nähnyt vielä videolla. Ehkä taustalla jossain kaukana. Tällaisia hommia. Yleisesti ottaen, mitä paremmin pidät huolta vaunusta, sitä kivempi sitä vetää. Siinä viikon vinkki. Nähdään ensi kerralla.